tavallaan, että hän on siellä 8 tullessaan. Taistellaan oikein tosi saari, ja siellä pyörähdetään. Siinä on Heidfeld ja siinä on Mihail Schumacher. Näinkö käy, että Schumacher ei pääse liikkeelle? Ja Heidfeld myöskin, kummatkin tulee keskeyttämään. Tuossa lukee Webber, mutta mielestäni se oli kyllä Nick Heidfeld. Ja Mihail Schumacher näyttää, että tulkaapa nyt äkkiä työntämään sieltä. Ja muistuuko kenellekään mitään mieleen näistä työntämisepisodeista ja Mihail Schumacherista? Hän levittelee siellä käsiään, että tulkaa nyt apuun. Ei ole